Terve vaan kaikille! Terve! Kiitos, kun ette lähtenyt kotiin. Mulla on Slackbird Jyväskylästä. Tämä on ensimmäinen kerta Kouvolassa ikinä, jee! Kaikkialla ollaan oltu, paitsi ei Kouvolassa, ja se kyllä piti korjata se asia. Ja nyt me ollaan täällä, vihreä viimein. Ja on kyllä mukava olla täällä, on tosi kotoisa olo olla täällä. Paniolla se on 20 minuuttia, joka saatanan biisin välissä. Niin kuin tätä näin.